Joo, tämä tilkku on leikattu erästä kassista, joka on ollut minun äidillä ensin pitkään ja sitten minun mukana yhtä lailla kulkenut ympäri ämpäri. Ja leikkasin sen sillä tavalla, että tänne jäi tämä sivutasku. Eli tämä tilkku ei ole vielä aivan valmis, mutta se mitä mä oon ehtinyt tähän nyt laittaa, niin mä oon ajatellut niin, että nämä mustat viivat täällä reunoilla kuvastaa kahta isoa surullista asiaa elämässä. Toinen on avoero pojan isästä aikanaan ja sitten toinen voisi olla avioero sitten myöhemmästä avioliitosta. Tokihan näihinkin tapahtumiin ja vuosiin mahtuu paljon ilonaiheita ja yksi niistä on tietenkin tämä poika. Huumoriahan pitää olla elämässä ja ilman sitähän me ei täällä pärjättäisi, niin tämä kuvastaa sitten, että välillä on päässä kilissy. Ja sitten tämä ruusu tässä kuvastaa myöskin iloisia asioita ja rakkautta ja ylipäätään elämän kauneutta ja toivoa ja eteenpäin menoa. Minä olen Ada ja mä olen sisällyttänyt tähän tilkkutyöhön oikeastaan viimeiset 10 kuukautta, mitä mun elämässä on ollut tärkeää. Tyttären tytär syntyi marraskuun alussa ja teki minusta isomummin. Ja tässä on sitten hänen äitinsä, suloinen nuori 24-vuotias äiti. Ja se, mistä minä saan voimaa, niin on tämä kukka, on puutarha. Se on semmoinen, mistä ammentaa sitä voimaa sillä lailla, että jaksaa sitä taas. Mä oon Liisa ja mä oon 20-vuotias ja mä oon muuttanut Vaasaan pari vuotta sitten. Ja sitten mä menin naimisiin mun miehen kanssa, hän on somalialainen 22-vuotias. Sitten me saatiin tyttö Amina ja hän on 9 kuukautta nyt. Ja mä tein tähän tilkkuun pikkumyyn kuvan, koska se kuvaa Aminaa. Kun mä tein tätä tilkkua, niin mä ajattelin sitä, että tämä puu kertoisi mun omasta elämästä. Se on vähän niin kuin mun oman elämäni puu. Ja sitten nämä eri värit kertoo niistä valoista ja varjoista, joita elämä on sisältänyt. Se on sisältänyt monta kertaa aika semmoisia vaikeitakin kohtia. Ja tää on sitä vähän repaleisempaa. Sitten tää voi kertoa siitä, että tämmöisestä pienestä hennosta, olkoon nyt vaikka taimi tai joku, niin voi kasvaa ajan mittaan tommonen sisäisesti vahva ihminen. Ja tää pieni kisu liittyy nyt mun tämänhetkiseen elämään. No mä kokosin tähän tilkkuun sellaisia mun elämän tärkeimpiä asioita. Tää tilkku itsessään on pala partiohuivia. Partio on ollut niin kuin mun elämässä semmoinen kantava voima aika pitkälle. Tämä tässä on niin sudenpentujen lupausmerkki. Se on ensimmäinen partiomerkki, minkä mä olen koskaan saanut. Täällä on mun edesmennyt koira, Roni. Sitten tämän tässä on tämmönen ensiapusidetaite ja se kertoo siitä, että mä oon ollut niinku pienestä asti kiinnostunut ensiapuasioista partion myötä ja sitten ihan tuossa Punaisen Ristin ensiapupäivystysryhmässä. Tää rannekorma on oppinut tekemään sairaalassa, kun mä sairastuin vakavasti ja olin tosi pitkän aikaa siellä hoidossa. Tää on partiotyttöjen uusi lupausmerkki ja se on mulle vähän niin kuin tavallaan uuden partiotaipaleen alku. Ja tämä täällä on tämmönen Punaisen Ristin Humanity-pinssi. Tän mä sain, kun mä olin toissa kesänä semmoisella Suomi-Areena tapahtumassa Punaisen Ristin vapaaehtoistöissä viikon verran. Mä oon Milja, mä oon 21-vuotias ja mä oon kotoisin Vimpelistä. Mä oon muuttanut niin kuin vähän yli 2 vuotta sitten Vaasaan ja mä opiskelen sosionomiksi. Mä tykkään olla ihmisten kanssa ja sitten auttaa, jos vaan pystyy, niin jotenkin. Ja tehdä jotakin. Mä oon miettinyt, että olisi kiva tehdä semmoista työtä, mistä on jotenkin niinku hyödyllistä niinku, ja mikä
millä on jotakin merkitystä mulle itselle. Niin sitten mä ajattelin, että tällä on jotakin merkitystä mulle itsellenikin. Mun nimi on Reija ja mä oon 24-vuotias, kotoisin Porvoosta. No mulla on ainakin se päällimmäisenä, että sisko on sairastanut syöpää silloin, kun mä oon ollut lapsi. Ja sitä on oikeastaan tajunnut vasta nyt vähän paremmin, kun silloin se tuntui vaan epäreilulta, että miksi mä olin aina muualla hoidossa ja ei vanhemmat ollut kotona, mutta he oli aina sairaalassa sitten mun siskon kanssa. Ja se oli tosi vaikeaa aikaa niin kuin vanhemmille, että sen huomasi silloin ja kaikki sukulaiset oli aina todella niin kuin itkuisia asiasta. Ja mä en ymmärtänyt mitään, että kuinka vakavaa se oikeastaan on. Mun siskolle kuuluu nykyään hyvää, että hän asuu miehensä kanssa rivitalossa ja 2 koiran kanssa. Kaikki hyvin. Minä olen Tiiu. Minä olen virolainen. Minä olen asunut Suomessa vähän yli 3 vuotta. Minun tilkku on. Joo, tässä puhuu minusta hyvä paljon, koska mä olin Virossa hyvä energillinen ihminen. Et mä kävesin koko aikan työantajat ove takana ja koppuisin, että nyt on tarvis tehdä kaikki hyväksi työntekijöillä. Ja työnantajat sanoivat, että mä olen hullu ihminen. Mutta mä olen oma sydämestä mä hyvä energillinen. Minä olen Marina. Minä tulin Suomeen 2 vuotta sitten. Olen Venäjältä. Kun minulla on 3 lasta, minä tein 3 puuta, kun lapset kasvavat, puut kasvavat myös. Kaikki vahvat jo, seisot jalassa hyvin. Omat perheet ovat heillä ja lapset ovat pojalla, tytöllä ja pojalla. Minulla on 3 lasta ja 3 lapsenlasta. Minä olen tosi tyytyväinen. Mummu ja äiti. 2001 se oli ensimmäinen kerta, kun minä kävin Suomessa. Ja minulla oli 2 lasta Seinäjoella. Syntyi 2 lasta lisää. Ja sitten se tuli 2001 tuli meidän viimeinen lapsi. Ja kyllä olen tyytyväinen. Minun tilkussani on auto, joka on tosi kummallista, koska minä en ole mikään autonainen, mutta tämä auto oikeastaan kuvaa koko elämää ja sitten minun tulevaisuuttani, koska minä olen ajatellut, että minä muutan asumaan autoon. Täällä aurinko paistaa, aurinko hymyilee, on pari pilveä, ehkä pieniä huolia ja murheita saattaa taivaalla olla, mutta auto kulkee eteenpäin. Siellä on punaiset valot, vähän vaaleanpunaista bling blingia on siellä. Sitten pyörät pyörii mukavasti ja tässä on meidän roolinimet Max and Ginger. Minä olen siis Janne, olen Virosta. Olen asunut Suomessa 2 vuotta. Tulin Suomeen sen takia, että mun mies on Suomessa töissä. Minun tilkkutäkki puhuu tästä asiasta, että tässä on minun elämä on tosi erilainen, ei ole niin mustavalkoinen. Joo, siksi minä laitoin tähän ompelin erilaisia väriseitä nämät. Mutta mä olen koko elämä mennyt ylöspäin, siksi on tämä raketti ja pilvestä läpi, että ehkä aina menee paremmaksi. Ja mä toivon, että tämä on vaalea. Tämä menee nyt ehkä lopuksi kaikki hyvin.